ajo melkein meidän muksun päältä. Niin. Kuvaa vaan ja laita YouTubeen. Joo, mä laitan. Jatka. Joo. Miten mä jatkan? Ota vaan, koska poliisit on tänne kutsuttu jo. Ei jumalauta. Otappa siitä kuva. Otan. Eikö? Mä oon hereillä. Joo, mutta ihan oikein. Otetaanko selfie? Tää ei ole. Ota happea. Musta tuntuu, että sä tarvitset enemmän happea kuin minä. Hyvä. Luulette, että mä oon enemmän nähnyt elämässä? Mua ei kiinnosta. Ei muakaan kiinnosta. No mitä vittua sä teet täällä, jos sua ei kiinnosta? Sen takia, että mulla on 2 pientä lasta tuolla. Ota vaan. On mä sen verran kaunis. Noniin. Eli tuolla. Mulla on 2 pientä muksua. Ja minä en halua, että täällä. Minä on hiljaa. Joo. Sitten se sattuu sitä, joka ajaa tuolla muksun päältä. Niin. Niin, mutta ollaan mennyt ajettu tässä kenenkään. Ette ole, mutta tuolla on kieltomerkit, että tänne ei ajeta. Mopoautolla eikä mopoautolla. Että eikä ole mitään sattunut. Ei, se on toi hintalapusti, ehkä toi. Niin on, mä tiedän. Tiedän senkin. Mä kerron sen verran huolta, että pääsin juoksentelemaan tänne. Ei, mutta Tossahan on laiturikin, että ne voi hukkua sinne vaikka. Hei, yksi juttu. Tuolla on jalkapallokenttä, mistä ei saa autoilla ajaa. Siellä saa lapsia. Joo, saa helvetin Ja jos te luulette, että mua joten sakkiin tää niinku nuorisolauman pelottaa, että te olette aivan väärässä. No, ollaanko me peloteltu sua Niin tässä ette oo todella. todella. Mulla on ollut elämässäni niin paljon enemmän No se on... kuin te. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja nyt te voitte siirtää nämä mopoauton täältä sinne vittuun. Mulla on vähemmän tieto sinne. Ei, ne ei mahdu. Voi olla, että ei mahu ihan sinne. Mut se sanoitte mulle, että painukaa vittu. En mäkään kenenkään teistä vittuun mahdu. En mä sulle sanonut painua. Niin ei mun varmaan Et joku muu. tarvit painua. Ei, mut sä lähdet täältä pois. Täällä ei ole mopoautot, piste. Niin. Piste. En oo sun äiti. Sieltä Ainakaan tietääkseni en ole synnyttänyt sua. Et ole. Niin. Luojan kiitos. Luoja kiittää läpi. Mua saat kuvauksesta. Okei, mä en sua. Saman tien En kiinni. kuvaa sua. Ihan niin just nyt. Ja